Remo täällä ja NHL 16 hutin multihuipennus on silmienne edessä. No, jollakin mittarilla ainakin. Koska nyt kun kaikki totut on tullut, ei tuu enää mitään huippukortteja samalla aikaa. Hirvee liuta. Se meinaa sitä, että marketti niinku semmoisten uusien hyvien pelaajien hunttauksen suhteen, niin siellä vähän kuolee nyt siinä sen suhteen, että nyt vaan on sitten pelattava. On nyt kasattava joukkue, koska nyt tulee market crashi. Ja sitten sen joukkueen kanssa sitten pelaatte aika lailla pitkälle vuoteen, koska tai jos te nyt tätä NRin pelaamista jaksatte vielä just sen takia, koska tuskipa näistä mitään parempia enää on tulossa. Tiedän sitten mitä Stanley Cupista tulee, mutta ne Stanley Cup-kortit, mitä tulee, niin ne on nyt sitten yksittäisiä kortteja, mitkä on taas päivän paketeissa ja näin olle. Että se on sinällänsä vähän höpö-höpöä ja siksi tää on niinku kaiken kaikkiaan tää seuraava Hurlumhei-viikko. Kaikki ostaa tiiminsä täyteen, ketkä jaksaa sitten pelata vielä tätä nyt tässä huhti-touko, vielä kesäkuussakin. Ne ostaa se nyt täyteen ja se pysyy aika lailla muuttumattomana sen jälkeen, koska nyt on se aika ostaa ne pelaajat. Tai no, totta kai ne hinnat laskee tästä tasaisesti jatkossakin, mutta se romahdus ei ole niin radikaalia tämän jälkeen missään vaiheessa. Tähän vuoden hyökkäykselliseen joukkueeseen, eli Offensive Team of the Year, on valittu käytännössä vain ja ainoastaan parhaat pisteiden tekijät. Siksi tämän joukkueen sisältö ei tullut oikein minkäänlaisena yllätyksenä juuri kenellekään. Täältä löytyy Jamie Benn, Tyler Seguin, Patrick Kane, Alexander Ovechkin, Sidney Crosby, Vladimir Tarasenko, Artemi Panarin, Joe Thornton, Joe Pavelski, Ryan Lash, Perttu Lindgren, Patrick Reimer, Brent Burns, Erik Karlsson, Christopher Letang, Roman Josi, TJ Brennan, Samuel Girard, Braden Holtby, Ville Huss. Oi, miettikääs nyt, kuin monta SM-liigatotuja tuli tänä vuonna? Kuin monta niistä meni YFK-pelaajille, hihi. Jotenka, mitäs näistä tekee täällä? Lash voitti Ruotsin liigan pistepörssin ja Champions Hockey Leaguein pistepörssin. Lindgren oli Sveitsin liigan kakkonen pisteessä Pierre-Marc Bouchardin jälkeen, mutta hän eläköityi, niin EA päätti, että jätetään se nyt väliin. Turhasta vanhaa äijää rassata, no ei se kyllä niin vanhaa. Lopetti vaan nyt. Reimer voitti Saksan liigan pistepörssin. TJ Brennan on ylivoimainen AHL-pakkien pisteissä ja saman tekee Girard Quebecin liigassa. Tämä nyt tuli nyt sitten tämä yksi CHL-pelaaja. Mutta tämä Girard on todellakin niin ylivoimainen siinä omassa kastissaan. Tämä nyt ei tietystikään ollut suoraan niistä pisteistä, koska liigojen väliset erot tietysti. Mutta kun nämä kaksi äijää oli niin ylivoimaisia omassa luokassaan, niin siksi nämä on täällä. Ja muuten niin, te tiedätte kyllä aika lailla mitä ne teillä tekee, mutta mä vähän kaavailin. Olin arvinnut, että Hussolla olisi ollut mahdollisuudet ties minne. Ja se näkyy niistä vanhoista totuennustusvideoista jo. Ja se sai sen totyn. Oi. Jotenkas, mitäs tuli? 33 korttia siis yhteensä. 20 totuja, 6 merkkipaaluu, 4 junior flashbackia ja 3 ottelun tähtipelaajakorttia. Nämä muut kortit oli tämmösiä kuin Kesslerin potki. Junnut jostain ihan random VHL-teemalla, jotka on voittanut palkintoja. Jihuu, tosi tylsää, ei kinosta. Sitten Krejci Barkov-potkit. Peri Kokliano-merkkipaalut samasta pelistä. Aika huimaa. Ja sitten Smith Eriksson Gregory Campbell-merkkipaalu. Ja toinen kämppeli Brian vielä päälle. Siinäpäs ne. Ja sitten katsotaan, että mitä nämä pelaajat oli oikeasti tehnyt, nämä NHL-pelaajat oli päässyt tänne. Holtby voittaa tänään voittotilaston, mutta siis sillähän on eniten voittoja NHL:stä on luonnollisesti, koska Washington, mutta muuten niin nämä muut pelaajat, niin tietysti Josi ja Letang oli neljäs ja kolmas pakkien pisteessä, mutta muuten niin tää oli niin raaasti pistepörsistä kuin vaan suoraan niin kuin olla ja voi käytännössä. Siellä oli tietysti Kadri, Kuznetsov, Wheeler ja Kopitarjoista oli totu tullut jo aikaisemmin, mutta muuten tää oli niin kaavamainen suoritus kuin siis ikinä vaan. Siis straight outta pistepörssi oikeesti. Tän joukkueen sisältö. Sitten voisi tästä nimestä vielä sanoa, että EA suomisi tämän samalla tavalla kuin viime vuonna, eli hyökkääväksi vuoden joukkueeksi. Mutta siis oikeesti, nämä EA:n suomennukset ja lausahdukset tuolla sivuilla on tiedotteissa, siis ne on ihan cringe-wordeja, siis oikeesti. Kattokaa nyt näitä. Odotamme innolla, että pääset näkemään, ketkä pääsevät hyökkäävään vuoden joukkueeseemme.
Tämä joukkue juhlistaa joidenkin tärkeiden hyökkäävien pelaajien saavutuksia. Joidenkin tärkeiden hyökkäjien. The fuck, cringeworthy. Mut sit voidaan katsoa näitä pistekeskiarvoja, eli siis nyt mennään heti pistesysteemeihin, mutta tää on tosi lyhyt tämmönen yhteenveto näistä, että NHL-pelaajien totykortit näissä neljässä totyssa, niin niitten pistekeskiarvo, niitten 13 kenttäpelaajan pistekeskiarvo tietyissä totyssa, yhteensä totyssa oli 463, puolustavassa vuoden joukkueessa oli 471, U24-totyssa oli 467, ja tässä totyssa se on ylivoimainen 475. Eli tässä huomaa tän trendin, mikä EA:lla oli, että huippulukemat säästetään sitten sinne loppuun, mutta se oli oletettavissa, koska tänne tuli muutenkin nyt ne parhaat pelaajat, koska yleensä parhaat pisteiden tekijät on myös NHL:ssä parhaita pelaajia melkein aina. Niin no, miksei. Sitten tästä otsikosta myöskin näitte, että nyt täältä pitäisi tulla taas uutta unelmajoukkuetta pöytään. No, miksipä se ei? Nimittäin tässä se nyt on. Totin jälkeen unelmajoukkuet päivitys sisältää yhteensä 15 totua ja 3 muuta. Ainoat muut, jotka säilyy vanhastaan, tai no puoliksi vanhastaan, koska Pronger taisi tulla siinä välissä, mutta Eichel, McDavid, Flash Forwardit ja Pronger. Ainoat näistä, joilla ei ole movia, on Letang, Herman, Pronger ja tuo Kopitar ykkösketjussa. Rovikokonaisuuksilla siis listattuna, siinä on parhaat raitin laiturit, joiden aloitukset on alle 8-2. Sentterit, joiden aloitukset on vähintään 8-2, ihan sama mikä kätisyys. Ja sitten oikeassa laidassa parhaat leftit, joiden aloitukset on vähemmän kuin 82. Ja pakeissa myöskin rightit ja leftit kätisyydet meni niin kuin meni. Te varmaan ihmettelette, että miksi ihmeessä täältä puuttuu Patrick Kane 99 toty ja Erik Karlsson 99 toty. No, sehän johtuu siitä, että ne on niin vahvasti niitä offensiivisia pelaajia, niillä on ne hyökkäystätsit ja nopeudet, niin ne on kaikki niin kuin 99. Mutta mun pistesysteemissään se raja on 97, koska jos käyttää Samuelsia, niin sillähän ei ole mitään väliä, onko joku enemmän kuin 97, eli 98 tai 99. Siksi se antaa tasotusta niille muille, ja sen paavulla Kane ja Carson putos sieltä. Mutta muuten tämä on aika perus. Elikkä loppujen lopuksi, tämän totun jälkeen, tämä unelmajoukkue, josta voisi listata vaikka joskus elokuussa vielä, niin se ei olisi muuttunut tästä varmaan juuri ollenkaan. Minä veikkaanpa näin. Koska ei tuu enää juuri mitään, ja totyt on aina niitä parhaimpia, mitä voi olla. Niistä korteista, jotenka vaikka ne päivittyis ylöspäin, niin olisi silti niitä samoja totykortteja silloin. Ja noista roveista huomaa, että ykköspakkipari ylivoimainen Brent Burns 96, Ryan Suter 95. Ne on pelin parhaat pakit, ainakin mun standardeilla. Ja sitten toi ykkösketju, Ovechkin 97, Kopitar 98 ja Crosby 96. Kattoo noin sentterin erot, niin kyllä siinä vaan sen näkee sen eron silloin. Jotenka se oli huhtikuun unelmajoukkue, ja voisin sitä lähteä kattoo, että jos toi rovikokonaisuuden keskiarvot on nykyään 94,5, niin nehän oli syyskuussa jotain 76-77. Niin se radikaali ero on just se, mistä tää hutti on niinku tehty. Elikkä kun otetaan parhaat pelaajat, niin ne on aivan eri tasoisia kuin siitä, mistä lähdettiin syyskuussa. Tää nyt oli tietysti itsestäänselvyys. Jota sit uudistaa, että mitä tuli tässä näin, koska nyt katsotaan nämä varsinaiset normijutut läpitte. Muistakaa, että kaikkien viikon joukkueen ja muidenkin pelaajakorttien arvioidut yksityiskohtaiset ominaisuudet löydät HUT Plazasta. Ja sinne löytyy viikon joukkueen tarkat tiedot, kaksoispiste perässä linkki. Tässä nämä kolme lyhennediaa tai selitysdiaa niistä kaikista lyhenteistä tai joistain muista caps lockeilla kirjoitetuista ihmeellisistä asioista, jotka löytyvät näistä seuraavista kolmesta pelaajadiasta, minkä esitän tässä teille. Siinä oli ne yhteenvetona. Ja tästä lähtee siis pisterajat piti muistaa vielä. Kyllä, ne näyttää nyt tommoselta. Ne on taas noussut radikaalisti. Voitte käydä katsoa jostain viikon engin 25. tai 26. tai 24. että paljonko ne oli siihen aikaan. Ja sehän oli siis ihan käsittämätöntä, että miten ne nyt on noussut tässä niin paljon. Ne on ne pisterajat paljon alempia siellä. Tässä on merkkipaulut, potkit ja JSP:t, joista ei sen kummempia mainintoja. Perri top 6%, Eriksson 14, Brian Campbell 21, silloin se 90 kuntoisella taustalla, että sitä voi oikeasti niinku peluttaa, että vaikka se on normikortti on niin huono, että niin jos siitä tulee uppeja, niin sitä voi oikeasti peluttaa. Tosi se on lyhyt, joo, se on aika lyhyt. Kessler 11, se oli kyllä aika hyvä. Ja Krejci myöskin, molemmat hyviä aloittajia, ne nousi
mutta Kessler silti niinku ihan valovuoden edellä yhä Krejcia. Ja oikeastaan tässä tää kokonaisuudessaan ei jäädä näihin jauhamaan sen enempää. Nää oli ja meni. Ne oli paketeissa tietysti. Tuolla on toi 4 movia, mitkä nyt on nykyäänkin tietysti voimassa. Että sehän on sitten myöskin ihan jees. Tässä on nää NHL-ulkopuoliset totyt. Brennan Girard, Lars Husso, Reimer, Lindgren. Sieltä huomataan, että Huti ulkopuolinen kokonaisuus ei kenelläkään rikko edes 90. Girard on vaan 75 Huti ulkopuolella, Lars 85, mutta muut on 88-89. Tässä tuomaan, että Brennan on oikeastaan, sanoisin, että paras noista kaikista. Sillä on 80 kunto tosin. Että sen takia voisi miettiä tuota Reimeria ennemmin, koska tuolla Reimerilla siis todellakin on käsittämättömästi joku 94-95 ranne. Ja sillä on 96 nopeus. Ja sillä on 85 kunto. Siis se on ihan huikeeta, että en tiedä millä hinnoilla lähtee, mutta voisi olla jopa käyttökelpoinen, sanoisin näin. Lindgrenin kuntoakaan mä nyt en muistanut, mutta kyllä se nyt Reimerille jää vähän jälkeen. Ja vaikka Lash on nopea, niin sillä on joku 7-4 kunto, ei se tee sillä yhtään mitään. Ja sit sillä on tosi muitakin heikkoja statseja, muistakaa se pituus, sehän on hirvittävä kääpiö NHL-pelaajan mittakaavassa. Vaikka nyt onkin niin hyvä pisteiden mättäjä. Siirrytään näihin NHL-totykortteihin. Tässä tää hirvittävä dia. Ja siis oikeesti tää käy nyt tässä vaiheessa tosi tylsäksi, koska siis ei noista vaan löydy niinku mitään konkreettisia eroja noiden pelaajan välillä. Kattokaa nyt. RRP-prosentti kaikilla top nelosessa vähintään. Kaikki on vähintään top 4%. Siellä on Panarin, Thornton 4. Kolmessa on Joosi, Pavelski. Ja kahdessa on Kane, Seikin, Carson, Letang, Tarasenko. Ja se ylivoimainen eliitti jää sitten Benniin, Crosbyin, Burnsiin ja Ovechkiniin. Melkein kaikki on Movembereita luonnollisesti. Hyvistä pelaajista hänen Movemberit tulee yleensä. Paitsi jos on huono joukko ja missä ei mitään tähti pelaa, niin se sitten on tietysti ihan oma lukunsa. Rovit liikkuu kaikilla 90 yläpuolella. Siellä on Panarin ja Thornton, jos niitä ei oteta mukaan, niin ne liikkuu kaikilla 92 yläpuolella. Panarin Thornton, jos niitä ei oteta mukaan, niin kaikkien pisteet liikkuu 472 yläpuolella. Ja jos Panarini ei oteta lukuun, niin kaikkien Hutin ulkopuoliset kokonaisuudet liikkuu välillä 98-99. 99 pääsee Benni, Crosby, Ovechkin ja luonnollisesti Holtby taas, koska maalivahdit näin ole. Ja tässä ei varmaan näy niitä konkreettisia eroja, niin varmaan kannattaisi sitten katsoa niitä tätä kautta, missä on nämä järjestyksessä. Ja nyt sieltä huomataan, että tuossa on Tarasenko, Seikin, Keini. Se on se niinku keskiakselisto. Sitten siellä on Ovechkin, Crosby, Benni, se on niinku se huippuakselisto. Ja sitten siellä on Pavelski, Panarin, Thornton, se vähän se alempi osasto. Ja tostahan pystyisi näkee, että mikä olisi se todellinen ykkös, kakkos ja kolmosketju näin ollen. Ja pakeille sama, täällä oli vähän pienemmät erot. Burns ottaa ison kaulan, mutta muistakaa se pituus vaikuttaa näihin, niin sen takia Burns ottaa sen ison kaulan. Ja Carson jää junnaamaan paikoilleen samoin Keinin kanssa niihin 99 statseihin, mistä ne ei saa plussaa mun laskukaavoilla, joten Letang ja Josi nousee sieltä rinnalle, vaikka kokonaisuus onkin paljon huonompi näin ollen. Jos käyttää Samuelsia, niin mikä idea siinä on? Koska jos joku statsi on 97, niin Samuelsin kanssa se tulee niinku 99 kuitenkin. No, tämähän on vaan teoriaa, mutta nämä kaikki perustuu pelkkiin teorioihin. Ja teoriat on kivoja, spekulointi on kivaa. Niin kuin esimerkiksi tässä, että toi Joe Thornton. Sillä pitäisi nyt olla Hutin ulkopuolinen nopeus 92. Ja samoin Hutissa nopeus 92. Ja jos miettii, että no niin, onhan se nyt aika kaukana siitä 99 vielä. Mutta jos Samuelsia käyttää, niin sehän on 94. Ja sitten pitää muistaa se, että jos se on 92, niin sille ei ole niin paljon väliä kuin se, että jos on 97 ja 92 nopeudet, niin se ei ole sama ero kuin jos olisi 87 ja 92 nopeudet, vaikka siinä on 5 pykälää ero siinä ominaisuudessa, niin se ero ei ole niin radikaali mentäessä gameplayhin. Juuri sen takia, kun nyt tähän tulee tää loppuhommelus. Elikkä ennen jälkihöpinöitä esittelen tämmöisen uuden hassun hauskan teorian, minkä mä tuun sitten todistaa tuossa kesän aikana oikeilla kunnon mittaustuloksilla. Mutta tiesittekö, että se ei ole ihan lineaarinen se linja, että
miten nuo hutin ominaisuudet vaikuttaa tietyllä asteikkovälillä johonkin ominaisuuteen, siis niinku siihen gameplayhin. Niin se ei ole lineaarinen, vaan se on tuommoinen arkustangenttifunktio. Sen mallinen, ja toi meinaa siis sitä, että kun tuonne lisätään noi lukuarvovälit tämän NRin ominaisuuksien kannalta, esimerkiksi just nopeuden suhteen, niin sieltä huomataan, että erot esimerkiksi just 80 ja 92 välissä on paljon suurempia. 86 ja 92 välissä, vaikka siinä on vain 6 pykälä, niin se ero on paljon suurempi kuin se, jos mennään 92 ja 98 välille. Ja myös vastaavaan suuntaan se ero on paljon pienempi, jos menee 68-80, kun sitten 80-92. Se huomaa sen radikaalin eron siinä. Ton takia niin se hitain mahdollinen joukkue niin pystyy edes jokseenkin pysyä perässä. Koska jos ne lukemat menis niinku oikeesti, jos niinku ne pitäis mennä lineaarisesti, niin se meinas sitä, että ne siis olisi ihan ollut täitervassa siellä. Mutta ne sentään jotenkin pysty liikkumaan. Ja tää on myös syy sille, että miksi ajattelee ihmiset esim. Että jos on näin ylivoimainen pelaaja, näin ylivoimaisella luistelulla, tietystikään luistelu ei ole nopeus, niin sit se tulee sit siitä, että ei se ero loppujen lopuksi ole niin kauhean iso, jos käyttää niinku nopeusväliä just tälle 92-99 välillä. Kun taas sitten se, että jos käyttää niitä nopeusvälejä just esimerkiksi sitten, että tossa näkyy, että 92-98, niin se ero on suunnilleen yhtä samaa kuin 87 ja 88 välissä. Se on 3-kertainen se ero siinä vaiheessa. Mä tuun määrittää ton funktion tuossa kesän aikana, että mitä se oikeasti meinaa, mitkä on kulmakertoimet, mitkä on vakiotermit, mitkä on kertoimet, mitkä on kaikki siinä arkustangenttifunktiossa, mutta tämmöttiin siis tällä kertaa. Mä tiesin tän jo aikaisemmin, mutta mä vasta tajusin tietysti tuolla matikan 9-kurssilla lukiossa, että mikä toi funktio oikeasti oli. Joten sit voisi siirtyä loppuhöpinöihin ja just tuosta edellisestä puheen alle, niin tietysti mullahan on yhä koeviikko käynnissä, mutta huomisella kokeilla nyt ei ole väliä, koska vaikka mä ottaisin sit 4, niin se ei vaikuta sen kyseisen aineen päättöarviointiin, mikä on vähän käsittämätöntä, mutta miksi tehdä turhaa työtä, jos se ei vaikuta mihinkään. Mutta siis sitten vielä tästä, että todellakin kun ne sitten päättyy huomenna, tulee palautukset, tulee kaiken näköisiin, sitten tuu himaa ja sitten on tietysti IFK:n matsi, hei, mutta kuitenkin viikonlopun aikana siis pitäisi alkaa kaavailemaan, että mitä tässä alkaisi vääntää sitten, kun tässä on aikaa vähän enemmältikin. Ja mähän lupailin sen Bounty-sarjan toisen, ja Wager myöskin, niin toisen tuotantokauden. Ja mun pitäisi varmaan pikkuhiljaa alkaa katsoa näitä viestejä, mitä täältä on tullut. Näitä on aika paljon nimittäin tullut tässä mun niin sanotun NR-paaston aikana, kun mä oon tehnyt vaan näitä viikon jengivideoita tässä. Ja sit tietysti pitää alkaa kaavailla jotain muutakin. Mä nimittäin todella haluaisin tehdä erinäisiä legendavideoita, koska mulla on siihen ihan kunnon resurssit olemassa. Ja mä nyt en ajatellut mitään 3-tuntisia videoita, vaan semmosia, millä on niinku, ehkä niinku hikiseen 10 legendaa per video jostain tietystä maasta vaikkapa. Sen lisäksi tiedätte, että mikä on tulossa nyt totujen jälkeen. Sehän on tiimipäivitys. Ja sit tulee ihan normaali tiimbildimäinen video sitten. Ja tietysti se tiimi tulee jatkamaan mahdollisissa Wager-peleissä ja tietysti pudotuspeleissä, hutis, onlineissa myöskin muutenkin. Mutta siitä sitten semmonen ihan kunnon tiimbildimäinen episodi tulossa tiimbildisarjan osalta sitten. Jotenka nyt mä alan sitten vähän organisoimaan noita, ketkä haluu pelata niitä bounteja ja Wagereita tuolla. Ja tässä nyt on monta viikkoa lähtökohtaisesti aikaa niitä pelata, niin toivottavasti kaikki ehitti, mutta jos ette nyt ehdi, ja mulle ei ole aikaa, tai multa menee moti, niin tietysti sitten voi jatkaa vielä kesäkuussakin tuon kausi 3:n kanssa. Mutta tää oli tää info tähän väliin, ja mä oon taas toistaiseksi niin sanotusti vapaa. Mut näennäisesti, että videon julkaisutahti ei tästä kyllä tuu enää nopeutumaan, että se nyt täytyy sanoa, mutta kyllä jos nykyinen tahti pystyy pitämään, niin se on ihan jees. Eikä se mitään hirmuisia vaadi. Laatuhan siinä vaan kestää niin sanotusti. Jotenka se siitä ja näkemiin tältä erää ja seuraavan viikon joukkue video tulee olemaan varmaan tylsin aikoihin, koska sieltä tulee vaan joku totvi NHL-runkosarjan viimeiseltä viikolta. Missä nyt tuskin on juuri ketään. Mutta katellaan, tuolta Hutplaasasta olisi tulossa uudistuksia, niin sit kun ne sais sinne just mitä nyt on kaavailtu tässä pitkän aikaa projektoimassa,
Niin jos se sinne tulee ja lätsähtää sinne hutplaasaan se uusi ominaisuus, niin mä voin lopettaa näiden tekemisen saman tien, koska tää on just se huippu, minkä takia voi tehdä viikon joukkueen videon, koska on toty. Ja nyt se menee, ja sitten ensi vuonna voi olla mahdollisuus olla siihen, että kaikki tieto on vaadittavissa ja ladattavissa internetissä ja näkyvissä internetissä jo heti siinä vuoden alussa, mikä olisi tietysti ihanne tapaus, mutta se nyt on tietysti jokseenkin epätodennäköistä. Niin se olisi hienoa, koska mä tuskin tuun tekemään näitä enää NHL 17, koska mä oon saanut suoritettua niin sanotusti sen, mitä näillä videoilla tuli hakemaan, eli edistystä, kehitystä näiden statsin juttujen tulkitsemisen suhteen, ja sitä on tapahtunut. Kyllä pitkä kehitysmatka on kuljettu siitä, mikä se yleinen tietotaso oli, niin kuin keskiverto NR-pelaajalla, niin siitä, mikä se oli joskus kesällä 2014 vielä, esimerkiksi NHL 14 kanssa, siitä on tultu. Joten nyt se siitä, ja jos te haluatte nähdä, millainen on historia nelosen kurssikoe lukiossa, niin siitä vaan. Loppas.